My changing, build a fortress, gonna build it strong. Build it strong, gonna build it bolt by bolt, blade by blade. Gonna build it all day long. We're gonna make it through the winter storm, which we know right from wrong. The house will still be standing when the world is all but gone. Oh, the boys don't lie. We're gonna be safe and sound tonight. Oh, the strong don't cry. Gonna open up the door when the morning light shines in. When the light shines in. Light shines in. The light shines in. When the morning light shines in. Oh yeah. Baloa, baloa, baloa. Talon, talon, baloa. Talon, baloa, yo. Yo, yo, yo. Talon, baloa, yo. Build it high, gonna build it brick by brick. And stone by stone, till it reaches up to the sky. When the sun goes down and the wind gets cold, we'll be warm inside. The storm will keep on brewing, but we'll have a place to hide. Oh, the boys don't lie. We're gonna be safe and sound tonight, and every day and night. We're gonna be safe and sound. Open up the door when the morning light shines in. And the light shines in. Tästä tulee meille vähän Pohjois-Italia tästä Suomen kaupungista. Mielenkiintoinen kaupunkivaltio, mutta varmaan kuvailee vähän niinku Pohjois-Italiaa pikkasen. Ihan pikkiriikkisen. Hyvä niin. Hyvä valtio. Kuvittelinen valtio, että jos oleminen valtio, niin aika hyvä valtio. Laadukas. Hyvä. Hyvä. Laadukas. Indeed the garden, we live upon this land. Sinne hukku Silver. Vielä on 99 elämää jäljellä. Vielä on 99 elämää jäljellä. On 99 elämää, vitsi superkissa vai jotain. Jätti äärimmäinen äärimmäisyyksien toisen universumin dimensioiden kissa. Eikä se on siili. Se on siili. Silver the siili. Silver the siili. Hopea siili. Hopea siili. Hopea siili. Mut semmonen se kyllä on oikeesti. Hopea siili. Silver the hedgehog. Silver the hedgehog. Eli hopea siili. Hopea siili, joo. Nopea hopeasiili. Nopea hopeasiili. Tänään ei kauhean nopea juostessa. Nopeampi lentäessä. Paljon nopeampi lentäessä oikeastaan tää Silver the siili. Silver the siili. On niin jäätävän nopea kun se lentää. Kyllä on oikeastaan. Se on nähty ainakin musiikkivideossa. En tiedä jos se oikeesti. Niin kyllä sen sillä nopealla lennolla, niin se lentää aika nopeasti. Siis pelitasoissakin. Musiikkivideoissa niin varsin, tai ei musiikkivideoissa, vaan animaatioissa. Tämän pelin animaatioissa ja videoissa niin näkyy, että se lentää ihan jäätävän lujaa välillä niin kuin hirveitä matkoja. Kumpa se taito olisi tässä pelissä, niin sit mä olisin, että onpa hyvä peli. Nyt mä ainakin olisin, että onpa hyvä peli, jos tässä olisi se taito niin kuin pelikentissäkin olisi se taito, että Silver lentää kuin mikäkin hurjumus täysin läpi Crisis City ja Flame Core ja kaikkien kenttien. Niin. Crisis City ja Flame Core. Jos Silver
lentäisi niissä kentissä niin nopeasti kuin joku ihme kummeainen, niin positiivisessa mielessä kummeainen, niin se voisi olla ihan jäätävä hyvä. Sitten olisi jäätävä hyvä peli ainakin. Meillä on vieläkin 99 elämää, vitsi superkissa. Ei siili se on. Supersiili. Ei ole supersiili tällä hetkellä, ei ole se supertaito käytössä. Ei tässä kentässä. Tässä kentässä ei ole supertaito käytössä, niin ei ole supersilver. Ei ole supersilver tällä hetkellä. Hyvä peli kyllä täytyy sanoa. Vaikka tätä on kritisoitu ihan yli kaiken, mutta kyllä tää silti omalla tavallaan on aika laadukas peli. Mä pelaan tätä Xbox 360. Ja hyvä peli on. Pelaan tätä niin jäätävä hyvin oikeastaan. Xbox 360. Mä oon saanut niin monta niitä kultakolikoja ja myöskin niitä hopeakolikoja saanut tässä pelissä ihan jäätävästi. Tässä Soleannassa mä oon saanut kaikki hopeakolikot. Noissa kentissä mä oon aika saanut paljon niitä hopeakolikoita. Ja sit monessa kentässä mä oon saanut kultatähden. S-ränkin, kultatähden. Kultaränkin S-rän. Ja kyllä mä hopearänkkiäkin oon saanut, eli A. Mut kyllä mä enemmänkin oon saanut sitä S, eli se paras ränkki tässä S, kun on Sonic-peli, niin paras ränkki on S. Ja kyllä mä A:takin on välillä saanut vähän, että jossain kentissä on tullut A:ta ja jossain harvemmissa kentissä on tullut vähän B:täkin. Tää on alusta, että kun aloitti tätä peliä eikä ollut vielä niin ammattitaitoinen tätä pelisuhteen, niin tuli jonkin verran A:ta ja B:tä koko ajan vaan. Ja välillä jopa C:täkin. Silloin alkuaikoina, kun aloitin tämän pelin. Silloin olin surkimus, olin luuseri silloin. Nyt mä oon kasvanut ja kehittynyt tässä pelissä vaikka kuin taitavaksi pelaajaksi. Et nykyään mulla on S:ää ja A:ta. S:ää ja A:ta pelikentissä. Ehkä harva P:kin jossain. Vaikeassa kentissä niin kuin just Crisis City ja Flamecore. Hyvä peli. Sen mä ainakin voin sanoa, että tää on hyvä peli. Tää on jäätävä hyvä peli tämä Sonic the Hedgehog Next Generation 2006. Next Generation 2006. Sonic the Hedgehog Next Generation 2006. Mä aika mä tykkään enemmän kutsusta sitä vaan Sonic the Hedgehog Next Generationiksi. Musta tuntuu, että aina kun johonkin pelin nimen laittaa joku vitsin numeron, niin siis se peli on ihan surkea. Niin kuin tässäkin on vähän huono historia tällä pelillä, että tää on vähän paljon kritisoitu. Hyvistä syistä itse asiassa tätä on kritisoitu aika paljon tätä peliä, mutta kyllä tää tietyssä mielessä on aika hauska peli tämä Sonic the Hedgehog Next Generation. Kyllä tää Sonic the Hedgehog Next Generation on aika hyvä peli, vaikka tätä on kritisoitu aivan jäätävissä määrin läpi maailmoja varmaan kritisoitu tätä. Ympäri maailmaa kritisoitu tätä peliä, että tämä on niin surkea silleen ja silleen ja sillä tavalla. Ja täällä on joku siinä pielessä, joku siellä on pielessä ja joku täällä on pielessä. Mutta en mä nyt tiedä, ei tää nyt kauhean pielessä. Mun mielestä on. Mä tykkään tästä pelistä. Tästä Sonic the Hedgehog Next Generationista. Tää on hyvä peli tää Sonic the Hedgehog Next Generation. Sonic the Hedgehog Next Generation on kyllä jäätävä hyvä peli. Mun mielestä. Ei se tietenkään kaikkien mielipide on, mutta se on mun mielipide, että mä tykkään tästä pelistä valtavasti. Tää on hyvä tää Sonic the Hedgehog Next Generation. Build it ground, gonna build it floor by floor and wall by wall with the heart and with our hands. And into the freeze, we'll know our commands. On kyllä jäätävä hyvä peli tää Sonic the Hedgehog Next Generationi. Ette voi haukkua näin hyvää peliä. Oi vitsi. Rupes naurattaa niin paljon, että melkein tukehtuisin. Melkein kuolin nauruun. Oi vitsi. Kyllä tätä voi kritisoida tätä peliä. Oi vitsi, täällä meinaa kuolla nauruun, kun sanoo tommosia noi hölmöjä hassuttelui. Mun pitää lopettaa toi hölmö hassuttelu. Mä hassuttelen liikaa välillä. Joku ottaa vielä tosissaan, että ei tätä saa mukaan kritisoida tätä peliä. Kyllä tätä saa kritisoida niin paljon kuin tykkäätte. Ihmiset. Kyllä tää ansaitsee monet kritiikit, mitä se saa tää peli.
Joitain kritiikkejä kyllä, mitä tää on saanut, niin on ollut vähän ehkä... Ihmiset on ymmärtänyt tätä peliä vähän väärin. Mutta sitten jotkut kritiikit, mitä tää peli on saanut, niin on ollut kyllä ihan osuvia. Sitä mä sanon, että moni kritiikki, mitä tää peli on saanut, on ihan osuvia. Se on vaan totuus. Täytyy olla totuuden puhuja. Täytyy olla totuuden puhuja aina, niin kyllä mä voin sanoa, että tää peli ansaitsee monet kritiikit. Kyllä silti tää peli on aika hauska peli. Sen mä voin ainakin sanoa, että mä tykkään tästä pelistä. Tää on mulla ainakin, tää on hupasa peli. Suorastaan hupasa peli, hauska peli. Ei oo mikään niin surkea, mitä ihmiset väittää täällä olevan. Siis ei mulle, ei minulle. Minä tykkään tästä pelistä. Mä vaan tykkään tämmöisestä pelistä, mikä on läpeensä kritisoitu. Vähän niinku... Mä pelaan Sayano Utaakin, niin vaikka se peli on niin jäätävä kritisoitu, niin silti mä tykkään sit pelistä. Siinä on taas sit kritisoitu vähän eri alueet kuin tässä pelissä, mutta kyllä se Sayano Utakin silti mun mielestä aika... Se vaan jotenkin on niin mielenkiintoinen peli se Sayano Uta. Vaikka siinä on paljon sitä synkkyyttä ja kamaluutta ja hirveyttä ja kaikkea semmoista, niin... Synkkyyttä ja pimeyttä paljon siinä pelissä, niin mä tykkään jostain asioista siinä pelissä, jotka herättää niinku semmoisen kauhean mielenkiinnon. Että vähän niinku... Että kun sitä tarinaakin ajattelee, niin... Itsekin on kokenut paljon yksinäisyyttä läpi elämän ja semmoista, niin siinä vähän niinku tuntee jonkin sortin myötätuntoa tai jotain siinä pelissä, kun pelaa Sayano Utaa. Ja siihen hahmolla, vaikka en tietenkään, en mä nyt rupea ihmiskuntaa hylkäämään. Niin kun se ihminen rupesi hylkäämään ihmiskunnan, rupesi juttelemaan vaan se avaruusolenen kanssa siinä Sayano Uta-pelissä. Sayano Uta-pelissä, kun siinä on se outo avaruusolento tai joku toisen dimension, toisen planeetan niinku mielien nappaaja tai ihmisten niinku kehojen tuhoaja tai mitä ne oli, joku semmoinen. Niin kumminkin, niin se lihasyö, se kun söi niinku ihmisiä, se avaruusolento, niin en mä kyllä ihmiskuntaa hylkää, mutta siis joo. En mä rupea hylkäämään ihmiskuntaa, vaikka onkin yksinäinen ihminen itse. Siis sillä mä vaan samaista, että itsekin tunnen paljon yksinäisyyttä niin kuin omasta menneisyydestä tai nykypäivänäkin. Musta tuntuu vaan, että sitä enemmän mä oon ihmisten kanssa tekemisissä, niin sitä yksinäisemmäksi mä tunnen itteni. Kun musta tuntuu, että harva ihminen ymmärtää, mitä mä oikeasti tarkoitan. Siis asioita, mitä mä oikeasti puhun, että mua ei oikein ymmärretä. Mä tarkoitan paljon parempaa kuin miltä se kuulostaa. Siis niin kuin ehkä mä en osaa puhua ihmisille, ehkä se on se ongelma. Ehkä mä en vaan osaa puhua. Se siis kyllä mä suomen kieltä ymmärrän, mutta ehkä mä tarkoitan niin kuin sanoilla ihan eri, mitä muut ihmiset tarkoittaa. Et sitä kautta mä tunnen itteni vaan yksinäisemmäksi, sitä enemmän mä on tekemisissä ihmisten kanssa, kun mä en samaistu kehenkään. Mä en samaistu kehenkään ja sit mä tavallaan niin kuin irrottaudun joka tilanteesta. Mä näen itteni joksikin ihan erilaiseksi kuin mitä ihmiset kuvittelee, mutta kun ihmiset kuvittelee jatkuvasti pahinta musta aika usein jossain paikoissa. Ei kaikkialta tietenkään tää mun kotikunta on ihan ok paikka, mutta siis jotkut paikat, missä on käynyt, niin siellä tuntuu, että ihmiset katsoo vaan hirveän pahalla ja ymmärtää jotain väärin. Et se on se, minkä takia mä tunnen itteni niin äärettömän yksinäiseksi. Sitä enemmän mä oon tekemisissä ihmisten kanssa, niin sitä yksinäisemmäksi mä tunnen itteni. Joo, se on vähän semmonen kompleksio. Sitä kautta mä oon mieluummin taas yksin vaan. Ja semmoista, se on vähän semmonen hirveä kompleksi asia, että mä ymmärrän semmosia tieteen suuntia, että kukaan muu ei tunnu ymmärtävän, ja mä käsitän semmosia uskontosuuntia, että kukaan ei tunnu omaavan. Mä käsittelen mielessäni semmosia uskonnonsuuntia, että kukaan ei omaa niinku omakseen, ja sit mulla on myöskin semmosia tieteen suuntia, mihin mä uskon joidenkin kokemusten ja tieteellisten tutkimusten kautta, että kukaan ei niinku ymmärrä niitä tieteen suuntiakaan niinku olevan totta, vaikka mä kyllä ymmärrän niitä olevan totta, just sen takia kun mä oon kokenut ja nähnyt asioita, joita harvat ihmiset on nähnyt ja kokenut. Et se on vähän semmonen, mulla on semmonen kompleksi, että mä en osaa samaistua kehenkään. Mä välillä tunnen, että mä oon niinku ikuinen portsenilainen tai ikuinen ylilautalainen tai joku semmonen. Joku semmonen.
joksikin semmoiseksi mä tunnen itseni. Ikuiseksi sportsinilaiseksi tai ikuiseksi ylilautalaiseksi.